Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Helsingin yliopiston ja Farmasian tiedekunnan kanssa. Moi, mun nimi on Jussi. Mä toimin opiskelijalähettiläänä Helsingin yliopistossa, opiskelen farmasiaa ja mä oon just suorittanut mun ensimmäisen apteekkiharjoittelun. Mä aion kertoa tässä videossa mun apteekkiharjoittelukokemuksen, mitä työelämän taitoja opin, millaista siellä apteekissa oikeastaan on olla töissä sitten, mitä siellä tehdään ja kuka tekee, ja kolmanneksi sairaala-apteekki mahdollisuuksista vielä. Siinä mua auttaa mun opiskelijaystävät, jotka on käyneet sairaala-apteekissa harjoittelussa. Tää videon idea lähti siitä, että mä toivoisin, että tää mystinen, mutta niin konkreettinen osa farmaseutin tutkintoa ei olisi niin ehkä pelottava opiskelijoille, ja että jokainen, kuka on vähänkin kiinnostunut apteekkialasta tai lääkealasta, ja etenkin farmaseutin ja proviisorin tutkinnoista, saisi tietää vähän enemmän, että mitä siellä oikein tapahtuu. Eli mä ajattelin, että tää video lähtisi semmosesta My Day-osiosta. Tässä mä ikään kuin selostan, millainen oli mun päivä apteekissa. Eli mä aloitin aamulla, mä menin töihin. Oli erittäin mukava saada semmoista rutiinia, ainakin omaa elämää. Yliopisto-opiskelut on nykyään varsinkin kovasti omalla vastuulla, mutta tämmönen niin kuin arkinen puurtaminen oli mukavaa vastapainottelua ehkä tälle kokonaisuudessaan. Eli työmatka oli miellyttävä. Mä menin Runebergin apteekkiin aamuisin täältä Vallilasta ratikalla. Kuvauspäivänä sattui just kaunis keli ja menin paikalle. Eväät kaappiin, takki niskaan ja kohti uusia haasteita. Varsinkin ekoina viikkoina se oli tosi jännittävää, ei tiennyt yhtään mitä tuleman pitää, osaatko sä vastata kysymyksiin. Mutta siitä se sitten formuloituu ajan myötä. Et vaikka alussa ei osaisi sanoa hirveästi mitään, niin lopussa osaa jo olla aika omatoiminen ja itsenäinen. Apteekkiharjoittelussa auttaa aika paljon aikaisempi asiakaspalvelukokemus, ja sen mä koin ainakin itse tosi hyödylliseksi, vaikka konteksti on aika semmoinen erilainen, että apteekissa ollaan, ei siellä niin kuin vakava tarvitse olla. Ei saa nauraa! Mutta siellä pitää ottaa asiakkaiden huolet tosissaan ja kehitellä ratkaisu. Eli tein aluksi purkua, lääkkeiden purkua. Sekin on tarkkaa työtä, lääkkeitä ei saa hukata. Ja lääkkeitä pitää tulla oikea määrä. Sitten hyllytystä, sitä yleistä asiakaspalvelua, paljon perehtymistä tuotteisiin, tietoihin, erilaisiin käypähoitosuosituksiin. Muun muassa lääkekaapit voi olla aika sekalaisia ja vaikeita aluksi, niin sit oli miellyttävää, että sain aikaa niihin tutustumiseen. Suurimmassa osassa tilanteita niin tartti kyllä alussa apua, mutta se on ihan okei, saat siellä oppimassa. Ja sitten töissä farmaseuttioppilaana. Pikkuhiljaa hivuttauduttiin sitten reseptitiskin puolelle, ja sen sai aloittaa silleen, että jos on esimerkiksi kotiinkuljetuslääke, tai siis lääke, joka viedään kotiin, niin sitten sen toimituksen saa tehdä ihan rauhassa ja opastettuna. Mutta sitten kun oli se ensimmäisen asiakkaan vuoro, niin kyllä mä muistan elävästi, että mua jännitti tosi paljon. Se tuntui oikein koko kehossa. Se oli vähän semmoinen niin kuin itselle ehkä semmoinen henkinen etappi tässä tutkinnossa. Ja se taisi olla atorvastatiiniresepti. Ja siellä sitten ihan vain yksi lääkepakkaus. Toimitetaan koneelta kaikki oikein jutut. Pyydetään kuittaus, niin kuin oppilaat tekee, ja bam, siitä vaan seuraavaa kohti. Muutaman viikon päästä pystyy jo toimimaan aika omatoimisesti siinäkin, ja kyllä se sitten siitä lähtee, vaikka alussa voisi tuntua pelottavalta. Mä haluaisin lisätä vielä tähän sellaisen jutun tuosta reseptitoimituksesta, että farmaseuttina tai farmaseuttioppilaana sulla on paljon mahdollisuuksia vaikuttaa siihen asiakaskohtaamiseen lääkeneuvonnalla. Tässä roolissa toimiessa pääsee varmistumaan siitä, että lääkkeen käyttö on turvallista, lääkkeen käytön periaatteet on ymmärretty. Se on tarkastettu myös, että onko lääkkeellä interaktioita, eli siis yhteisvaikutuksia muiden lääkeaineiden kanssa, sekä miten lääke tulisi ottaa, otetaanko ruoan kanssa, nesteen kera, ilman, mitä tulisi välttää, mitä ruoka-aineita, mahdollisia sellaisia, ja mihin aikaan lääke kannattaisi ottaa. Tämä oli aluksi tosi haastavaa saada niihin asiakastilanteisiin se lääkeneuvonta
sisäistettyä, ja sen takia toi mun tämmönen selitys tosta tilanteesta on myös ehkä vähän orpo, koska mä kerroin vaan siitä ensimmäisestä kohtaamisesta, koska silloin ei oikein niinku ihan aivot pelaa siinä, niinku, siinä ollaan vähän niinku liian stressaantuneita siihen. Haluaisin siis lisätä tähän sen, että farmaseuttista ammattitaitoa pääsee käyttämään jo oppilaana tässä reseptitoimituksen aikana. Ja ennen kaikkea siinä pikkuhiljaa oppii siihen asiakkaan kokonaisvaltaiseen palveluun, että kun se on semmoinen niinku, se on semmoinen tilanne, missä moni asia on uusi, niin ei kannata kantaa huolta, jos jokainen tilanne ei mene niin smoothisti. Mutta pikkuhiljaa sitten loppuun kohden, niin siitä tulee tosi hyvä mieli, kun silleen kasvaa siihen ammattiin ja ikään kuin tulee paremmaksi siinä. Että siinä huomaa sen, että kun sinne mennään joka päivä, sä teet siellä joka päivä sitä, sä toimitat joka päivä, sä joka päivä perehdyt uusiin juttuihin, niin sitten jossain vaiheessa sä alat niinku oikeasti vähän niinku osaakin. Tietysti kaikkea ei voi yhden harjoittelun loppuun osata, mutta paljon siinä voi oppia. Ja semmoinen mukava bonus ainakin meidän apteekissa oli, että kun siellä kävi lääkeesittelijöitä, esimerkiksi Vitabalanssilta tai Rotiofarmilta, niin ne saattoi tuoda sinne jonkun kakun tai jotain suklaata. Eli tauot oli hyviä ja meillä sai ilmasta kahvia. Mä arvostin kovasti. Lähemmäs harjoittelun loppuun kohden, niin enemmän ja enemmän meni aikaa sitten siellä reseptitiskissä. Ja siinä ainakin itse koin silleen ihan miellyttäväksi seurailla sitä lukumäärääkin, että asetti vähän niin kuin tavoitteita ja sitten tämän tavoitteen perusteella jakso ehkä silleen grindata helpommin niitä reseptejä ja niitä lukumääriä. Ja mä oon itse tosi onnellinen, että mä pääsin näihin lukemiin, mihin mä pääsin. Tavoite on 800 reseptiä, mutta se riippuu apteekista, minkä kokoinen se on. Et näissä nyt ei ole oikeita ja vääriä vastauksia, mutta lopulta se, että aloitin niin myöhään sen reseptitoimituksen ja sitten se alkoi aika hitaasti ja mua jännitti sitä, se oli vähän vaikeet, mutta olen silleen tyytyväinen sitten tähän lukemaan varsinkin, että silleen se vähän niin kuin kasvoi siinä ajan myötä ja sitten siinä reseptitiskiski. Niin siinä voi silleen, sä voit opiskella siinä niitä asioita sitä mukaan, mitä niitä tulee vastaan. Ja se on myös yksi semmoinen osa tässä, varsinkin tässä harjoitteluaikana, että siellä ei tavallaan tuu missään vaiheessa semmoista tylsää jaksoa, kun sulla on ne harjoittelutehtävät, jotka on itse asiassa aika hyviä, niitä kannattaa tehdä ja kannattaa tehdä niitä ajois. Sitten se, että siellä on aina tietoa saatavilla, aina tietoa, mitä sä et tiedä vielä, mistä sä et ole ehkä koskaan lukenut, mitä sä voit kerrata. Se tekee siitä harjoittelusta tosiaan semmoisen, että siinä ei tuu tylsiä hetkiä, toivottavasti. Mut miten mä niinku kokonaisvaltaisesti näen sen farmaseutti roolissa oppilaana toimimisen, on, että siinä kehittyy paljon sosiaaliset taidot, siinä kehittyy se, että minkälaisessa kontekstissa sä oot oikeasti töissä, siinä kehittyy se, että miten sä sanot asiat, niin siinä kehittyy se, että millaisia asioita sä sanot, mitä sä jätät sanomatta. Se on tärkeetä, että kaikki tähtäisi siihen, että tilanne menee silleen sulavasti, asiakas saa kaikenlaisiin ongelmiinsa mahdollisimman hyvän avun apteekista ja hyvän mielen. Apteekki voi olla myös hyvän mielen paikka, vaikka sieltä haetaankin lääkkeitä. Eli se on semmoista niinku monitasoista ongelmanratkaisua terveyden alalla. Ja siitä päästäänkin siihen, että mä oon miettinyt sitä silleen, että sun kannattaa miettiä, jos sä mietit, mitä sä haluat tehdä tulevaisuudessa, että kenen ongelmia sä haluat ratkaista. Jos sua kiinnostaa terveys, jos sua kiinnostaa se, miten siihen voidaan vaikuttaa, se, miten lääkkeet toimii ja se, että sä pääsisit auttaa ihmisiä, niin apteekki voisi olla sulle semmoinen paikka,
missä pääsee näihin vaikuttamaan. Tai lääkeala, noin kokonaisvaltaisesti. Ja se, että siellä apteekissa on niitä erilaisia rooleja, erilaisia työnkuvia, on teknisiä, joissain on kosmetologeja, on farmaseutteja, on proviisoreja ja on itse apteekkari, niin kannattaa miettiä myös, että millä tasolla haluaisi niinku hallinnoida näitä terveydenalan ongelmia, koska se vastuu kasvaa, mitä ylemmäs mennään näissä koulutuksen perusteella ja vastuun perusteella. Mun mielestä ainakin niinku asiat niinku lääkealalla on niinku tosi hyvin Suomessa, että tää on niinku luotettavaa toimintaa, missä ei niin sanotusti ehkä keulita millään äärimmäisillä markkinointi- ja mainontakonsteilla liikaa. Jotta saataisiin niin sanotusti My Day-päivä päivä pakettiin, niin tässä vielä pari juttua, mitä mä tein iltaisin. Ja täytyy myöntää, että parasta terapiaa oli kyllä urheilu sitten tuossa niin sanotusti ehkä vähän rankankin harjoittelun ohessa. Tähän loppuun tulisi vielä sairaala-apteekista kokemuksia. Kiitoksia mun opiskelijaystäville. Tampereen yliopistollisesta sairaalasta Iikka kertoo tällaista meille. Eli mä kysyn, miten sairaala-apteekkiharjoittelu erosi avoapteekista? Kun avoapteekissa ensimmäinen harjoittelun loppupuolella toimitaan hyvinkin itsenäisesti, on sairaala-apteekissa toinen harjoittelu käytännössä suurelta osin valmistuneen farmaseutin työn seuraamista. Eli tästä käy ilmi, että sairaala-apteekissa työ on hieman laajempaa ja sairaala-apteekissa työ on hieman monimutkaisempaa. Työtehtäviä on niin paljon erilaisia, että harjoittelija ehtii viipyä usein vain parista päivästä pariin viikkoon yhden työtehtävän kohdalla. Johtuen näin lyhyestä ajasta kussakin pisteessä ei useinkaan ole mahdollista oppia tehtävää niin hyvin, että sitä pystyisi niin kuin itsekseen tehdä sitten valmistuneena. Harjoittelu sairaala-apteekissa oli siis hyvin paljon katselemista, kuuntelemista ja keskustelemista. Toki joissain toiminnoissa, kuten lääke- ja solunsalpaaja valmistuksessa, oli mahdollista päästä itse tekemään valmisteita farmaseutin seuratessa vieressä. Samoin huumausainetoimituksessa pääsimme toimimaan melko itsenäisesti. 3 kuukauden kurkistus sairaalapuolelle oli erittäin mielenkiintoinen ja antoisa, sekä avarsi käsitystä sairaalapuolen lääkehuollosta todella paljon. Sitten minä kysyin myös, että kenelle sairaala-apteekkia suosittelisit harjoittelupaikkana tai mahdollisesti työpaikkana? Sairaalapuolelta löytyy farmaseuttisia työtehtäviä hyvin erilaisille ihmisille. Lääketoimituksen sekä lääke- ja solunsalpaajavalmistuksen työtehtävät ovat hyvin itsenäisiä. Niin sanottua asiakaspalvelua ei tule siellä ollenkaan. Osasto- ja älylääkekaappifarmaseutit ovat taas hieman osastosta riippuen hyvinkin paljon tekemissä hoitajien ja lääkärien kanssa, lisääntyvässä määrin myös potilaiden kanssa. Usein oli niin, että farmaseutti työskenteli 1-3 erilaisessa työnkierrossa, jossa työpiste vaihtuu noin viikon välein. Isoin yhdistävä tekijä sairaalapuolen ihmisissä tuntui olevan se, että kaikki arvostivat työssään palkkaa enemmän säännöllistä työaikaa, eli sairaala-apteekissa mahdollisuus ehkä tasaisempiin työaikoihin, 8-4 ja viikonloppuvapaat. Osa farmaseuteista oli kyllästynyt avoapteekissa aina vaan lisääntyvään myyntityöhön. He olivat päätyneet sinne sen takia myös, että he kaipasivat kliinistä, hoitoläheistä työnkuvaa. Hän suosittelee harjoittelupaikkana sairaala-apteekkia niille, jotka voisivat ajatella tekevänsä joskus muutakin kuin vain apteekkityötä. Eli sairaala-apteekissa farmaseutin työnkuva on hieman laajempi, varsinkin nykyään, kun lääkevalmistusta tehdään enemmissä määrin vähemmän. Kiitos paljon tästä, erittäin hyvä ja laaja vastaus. Mä haluaisin sanoa vielä kiitokset Runebergin apteekille ja apteekkari Mervi Wikmanille, kun otitte mut sinne harjoitteluun. Kaikille työkavereille, jotka auttoi mua siellä kauheasti. Ja Helsingin yliopistolle, kun annoitte mahdollisuuden vaikuttaa taas ja tehdä tällaisen videon. Mulla oli jotenkin paljon sanottavaa tästä harjoittelusta, kun oma näkökulma oli semmoinen aika naivi ja sellainen tietämätön näistä asioista. Ja iso kiitos teille katsojille, ketkä olette kiinnostuneita ja katsoitte tämän videon loppuun asti. Miten muotoilisin sen itse, niin ilon ja tiedon kautta työelämään.